Värittää ympyrän keskipiste ja säde, kun ympyrä yhtälö on x toiseen plus y toiseen, miinus 2x plus 6y miinus 15 on 0. Eli muokataan yhtälö keskipisten muotoa. Ensimmäisenä pistetään x:t vierekkäin, jätetään tähän vähän tilaa, ja y:t vierekkäin, jätetään tuohon myös tilaa, ja viedään vakioyhtälön oikealle puolelle. Sitten pitäisi tähän saada muodostettua binomin neliö. Elikkä yhtälöä pitää lisätä luku 1. Tähän pitää myös saada binomin neliö. Me lisätään sinne myös luku 9. Tulee x toiseen miinus 2x plus 1. Plus y toiseen, plus 6y, plus 9 on 15 plus 1 plus 9. Nytten tässä on binomin 4x miinus 1 toiseen. Tässä on binomin 4y plus 3 toiseen. Ja toisella puolella on 25. Yhtälö on keskipisteen muodossa, voidaan lukea sieltä keskipiste, joka on 1 miinus 3, ja säde, joka on 4 juuri 25, eli 5. Tarkistetaan tehtävä GeoGebralla. Syöttökenttään syötetään ympyrän yhtälö x toiseen, plus y toiseen miinus 2x plus 6y miinus 15 on yhtä suuri kuin 0. Ja GeoGebra piirtää tämän ympyrän tänne. Sitten voidaan kirjoittaa sinne keskipiste. Ja se GeoGebra antaa meille keskipisteen 1 miinus 3. Säde C on 5. Myöskin kun valitsemme tämän ympyrän ja otetaan asetukset, niin täältä algebra-kohdasta voi ottaa yhtälön, ja tämä ensimmäinen on keskipisteen muoto. Nyt GeoGebra pisti tämän tänne keskipisteen muotoon. Eli keskipiste 1-3, säde 5.